Hei ystävä, tervetuloa. Se on vihdoin täällä vuoden 2026 FIFA-pisten jalkapallon MM-kisat. Sinä pääsit tänne. Tervetuloa kaupunkiimme. Tiedän, että olet suunnitellut ja valmistautunut saadaksesi tästä hetkestä kaiken irti. Mutta haluan kertoa sinulle, että vaikka FIFAinten jalkapallon MM-kisat ovat suuri tapahtuma, elämässäsi voi olla vielä suurempi tapahtuma tulossa hyvin pian. Mikä päivä se on? No, se on kuolinpäiväs. Raamattu sanoo, ihmisille on määrätty kerran kuolla, mutta sen jälkeen tulee tuomio. Tiedän, ettei siitä ole mukavaa ajatella, mutta kuolema kohtaa meitä kaikkia. Joka sekunti 2 ihmistä kuolee jossain päin maailmaa. Jos seuraavan sekunnin aikana toinen näistä 2 ihmisestä olisit sinä, oletko valmis kohtaamaan Jumalan? Sanot ehkä, miten voin olla valmis? No, voit olla valmis ymmärtämällä ensinnäkin sen, että olet syntinen. Jumala rakastaa sinua, mutta hän ei voi päästää syntiäsi taivaaseen. Raamattu sanoo, kirjoitukset ovat sulkeneet kaikki synnin alle ja että kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta. Ja niin paljon kuin Jumala rakastaakin sinua ja haluaa sinut taivaaseen, Raamattu sanoo, sinä et ole Jumala, joka nauttii pahuudesta, eikä paha saa asua luonasi. Hän ei voi päästää meitä tuomaan syntiämme taivaaseen. Koska syntini seuraus on kuolema, Jeesus tuli ja kuoli puolestani maksaakseen pääsymaksun, jotta voisin päästä taivaaseen. Olisi surullista tulla näin kauas pelin portille, mutta jäädä ulos maksamattoman lipun takia. Taivaaseen saapuessasi vältät tämän pettymyksen. Jeesus Kristus maksoi pääsysi taivaaseen 2000 vuotta sitten, kun Jumala lähetti hänet kuolemaan puolestamme, sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan lahja on iankaikkinen elämä Kristuksen Jeesuksen, meidän Herramme kautta. Maailman tunnetuin Raamatun kohta on Jo 3:16, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ota meihin yhteyttä tämän verkkosivuston kautta, niin voimme kertoa sinulle, kuinka voit olla valmis elämäsi suurimpaan hetkeen.